Tervepä terve! Mitä kuuluu kukkuluuru? Onko teillä jo tämmöiset asiat kunnossa? Henkivakuutus. Niinku Viherahon Pasin turvavakuutus. Käsi rautoisi vaan laitetaan äijä, kun haluu hoitaa asioita. Ja tämä on oikea henkivakuutusfirma. Oliko Appleukolla omena äijänä tämmöstä täältä lähtien? Onko se tulinen paikka vai se parempi paikka? Tiedä häntä. Mut Appleukko tietää itse, että oliko asiat kunnossa. Ei tässä muuta tällä kertaa. Niin joo. Niin miten se Kemi-poliisi hukkas ne huorakauppa-ilmoitukset sieltä omalta koneeltansa? Voi. Olisiko silläkin likaiset sormet pelissä siinä huorakaupassa? Niin. Ja sitten tänään oli kyllä hyvä tämä Kiviniemi show. Joo, Mika Niikkokin niiaili siellä takarivissä. Ei se mitä se on sanottu. No, eikä ne anna tommoselle poikasille vielä mitään oikein suuvuoroa siellä. Niin. Mutta Appleukko lähti tästä maailmasta. Minne meni? Onko sulla henkivakuutus kunnossa? Kyllä ne vakuutuksia myy, mutta onko se oikein? Kun siinä kysytään, että onko nimi elämänkirjassa Jeesuksen luona? Minne oot matkalla? Joo, näin se on. Minne se Appleukko katosi? Eikä se ole tarpeeksi rahaa edes ostaa lisäaikaa. Itsellekin ne riipeet liittymästä loppuu aika. Sitä voi ladata. Teitä Appleukolla löytynyt tarpeeksi latauslipukkeita. Lisäaikalipukkeita. Ja siinä näkee, ettei se rahalla voi ostaa terveyttä. Rahalla saa Airpodia, Urpadia ja Nokiaa ja Linux on kyllä ilmanen. Ja kaikenpa mokkuloita. Tämmösiä. Mutta ei lisäaikaa ei saa. Niin, semmoista se on. Niin Teija Sopanenkin lähti. Entäs sillä, oliko sillä henkivakuutus? Onko se tässä kohtaa parempi vai täällä? Näin. Mutta seuraavassa filmissä jatkuu Uusi testamentti Stadislangissa. Niin sit Koraniukolle vaan tiedoksi, että minä rupeen mitä vääräuskosten Koraneja lukea. Ja sitä pitää lukea nurinpäin. Mulla ei vielä taidot riitä siihen. Eikä mä muutenkaan, nehän on semmosia pommimiehiä. Vähän oot eri mieltä niitten kanssa, niin heti jysähtääpi. No ihan helvetistä. Tapatsi Muhammedkin, se on väärä profeetta. Niin se Raamattu sanoo. Että jos tulee joku, joka julistaa erilaista evankeliumia kuin Raamattu, niin se on kirjoittu. Onko se sitten vaikka enkeli taivaasta. Mutta henkivakuutus pitää olla kunnossa, kun täältä lähtee. Nimi elämän kirjassa. Jeesus on tie ja totuus. Näitä se lukee. Arvokortti henkivakuutus. Johannes 3.16. Että joka tee maksettu ei voida mitään töitä. Sillä niin on Jumala meillä rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, että yksikään, joka häneen uskoa hukkuisi, vaan hänellä on sijaan kaikki ne elämä. Täällä kääntöpuolella. Vakuutusehdot. Jeesus sanoo, tulkaa minun tykö niiden työtä tekevät raskautetut, niin minä annan teille levun. Älkää koskaan unohda, että Jeesus rakastaa sinua juuri sellaisena kuin sinä olet. Ei mikään voi erottaa sinua hänen rakkaudestaan. Jumala on isäsi, hän joka on luonut koko maailman on myös luonut sinut. Hänellä on suunnitelma jokaista varten. Niin kauan kuin sinä pysyt erossa Jumalasta, hän
hänen hyvä suunnitelmansa kohdallasi ei pääse toteutumaan, etkä koskaan tule onnelliseksi. Sinun täytyy tulla sovintoon isän kanssa, käänny hänen puolensa ja rukoile anteeksi antamusta. Sinun synnyttävä uudesti ylhäältä. Johannes 3 ja 3. Että silleen. No niin, se siitä apleukosta. Että siinä vaan kaikille herroille ja rikkaille, että on vain yksi vakuutus, mikä kelpaa rajan takana. Että selvä. Kiitoksia.